Mä oon prosessisuunnittelijana siis suunnittelutiimissä teen töitä. Meitä on siellä kymmenkunta suunnittelijaa sekä mekaaniset suunnittelijat että sitten sähköautomaatiosuunnittelijoita. Ja kun me saadaan voimalaitoksiin joku Boltin projekti, niin meidän homma on suunnitella se sillä tavalla, että se toimii siellä kohteessa. Ja itse kun teen prosessisuunnittelua, niin se tarkoittaa sitä, että mä teen prosessikaaviot, teen laitevalinnat ja mitoitan sen prosessin sillä, että se toimii. Oilon toimittaa polttimia, öljy- ja kaasupolttimia ympäri maailmaa. Ja ehkä isoimpana meidän keihänkärkenä on se, että me ollaan toimitettu tuonne Kiinaan Pekingiin, korvattu kymmeniä vanhoja kivihiililaitoksia tosi vähän päästä sillä kaasupolttimilla. Eli kaikki nähdään uutisissa, mitenkä Pekingissä on savusumua ja muuta, niin ollaan siinä ainakin oltu osaltamme auttamassa sen vähentämisessä. Suunnittelussa tuossa noin on motivoivaa myös se, että tietää, että jos mä huomaan jonkun virheen tai korjaan jonkun asian siinä suunnittelupöydällä, mulla saattaa mennä siinä tunti. Jos se menee se virhe tuotantoon asti, että sitä rupeetaan valmistamaan väärillä lähtötiedoilla, niin siinä voi mennä 10 tuntia. Ja sitten jos se pääsee koko tuotantoketjun läpi sinne työmaalle saakka, niin se vie 100 tuntia siellä työmaalla korjata se asia. Siinä mielessä tiedän tekeväni ihan tärkeää ja se motivoi mua kyllä työssä. Mun mielestä insinöörin ei tarvii olla sinänsä vapaa-ajalla mikään auton rassaaja tai kauhean hifistelijä tai tietotekniikasta kiinnostunut tai pelata mitään tietokonepelejä tai mitään semmoista. Että mä oon huomannut, että insinöörinaiset on usein tarkkoja ja sitten ne pyrkii tekemään työssä hyvin ja pyrkii myöskin siihen, että ne antaisi ne omat tuotoksensa niin kuin julkaisukelpoisena eteenpäin. Että semmoinen tietynlainen tarkkuus ja pedanttius mun mielestä on insinöörinaisissa, mitä välttämättä ei niin paljon ole sitten miehissä.